Somessa on levinnyt äänestys, jossa kysytään, ketä ilman Suomi olisi parempi paikka elää. Jos se saa 5, niin miksi se lopettaisi siihen? Koska sä autat meitä, Sorjonen. Niin kiitos. Mä oon pahallani, mun ei olisi pitänyt tulla. No niin tietenkin olisi pitänyt tulla. Lena! Miksi sä lähdit tähän mukaan? Älä. Poliisi ammuttu. Isä ei pysty pahaan, mutta siellä pystyy. Mä oon mokannut.